No niin. Kokeillaanpa paistaa ranskan pottuja tällä vehkeellä. Nuija. Sitten tuossa onkin jo potuut valittuna ja sitten tuosta pläy. Vittu näitä kosketus näitä vehkeitä. Nää on kyllä ihan perseestä. 15 minuuttia. No niin. Ei kai siinä, pannaanpa tulille ja katsotaan 15 minuutin päästä, tuliko tästä mitään. No niin, puolessa välissä ohjelmaa laitoin sitten noita kebab-lastuja tähän. Eli nyt nämä ranskalaiset on niinku kypsiä ohjelman mukaan. Ja ehkä jopa vähempikin aika riittäisi ne tikkupatuille. Nämä on vähän rapsakoita jo. Ainakin nämä päällimmäiset. Joo, ihan ok. No niin, tämmönen Ströme kiertoilma kypsenin. Ensikokemukset on, että ranskalaiset 15 minuuttia. Mulla oli tikkupottuja, niin ne meni kyllä aika lailla, olisi ehkä riittänyt jopa 10 minuuttia. Että en näistä muista sitten tiedä, mutta kannattaa vähän miettiä sitten. Mutta tuli kyllä rapeita niistä, mitkä oli siellä keskemmällä, että ihan peukku ylös. Systeemi. Näitä muita en tietenkään ole kokeillut vielä, mutta tälleen 20 minuutin kokemuksella ja 5 minuutin syönnillä, niin kyllä tällä ruokaa pystyy tykkäämään. Joo, tämmösiä. Täällä on ohjeita tämmösiä. Voi tehdä jopa tuoreesta potuusta, voi tehdä ranskan pottua. Se pitää laittaa vähän öljyä tuossa. No niin, tämmöstä. Ei muuta kuin jatketaan harjoituksia. Joo.